No niin, kello alkaa olla 1, niin aloitellaan. Eli hei vaan kaikille. Mä oon tosiaan Mikko Kaskenpää täältä Digiroad Operaattoritiimistä ja tervetuloa seuraamaan taas sitä meidän Digiroad-tietoiskua. Näitähän on tässä huhtikuun aikana pidetty jo joka torstai ja tarkoituksena on ollut esitellä tuota tieliikennelain tuomia muutoksia ja miten se vaikuttaa tuohon Digiroad-aineiston ylläpitoon. Aiemmat tietoiskut on jo nähtävillä tuolla meidän YouTube-kanavilla ja tämäkin tallennus lisätään sinne kyllä vielä myöhemmin. Kysymyksiä voi esittää joko tuolla chattiboxin puolella tai sitten ihan huutelemalla mikin kautta, kummin vaan haluaa. Aiemmilla viikoilla me ollaan käyty läpi noita liikenteenohjauslaitteita ja miten se lain vaatimukset niihin vaikuttaa ja miten toimittaminen ja ylläpito tuolla Digiroadin puolella sitten muuttuu. Tänään käydään sitten vähän läpi, että millä välineillä ja mitä työkaluja tämä Digiroad siihen ylläpitoon tarjoaa. Eli tehdään tämmöinen pikakatsaus näihin meidän työkaluihin, mitä meillä tällä hetkellä on ja mitä on tulossa. Aikataulusta vielä, eli tuo meidän ohjeistus on edelleen tuossa viimeisiä viimeistelyjä ja hyväksymisiä vaille valmiina. On ikävä kyllä vähän myöhästynyt tässä keväällä ollut siinä pieniä haasteita, mutta tulossa on. Ja tiedotetaan tosiaan heti kun se saadaan julkaistua ja sen seuraava osoitehan on tuo lausuntopalvelu, mihin se sitten julkaistaan. Niin käykää lukemassa ja kommentoimassa vielä kerkiä vaikuttaa hyvin näihin tietolajeihin ja miten sitä tietoa jatkossa Digiroadissa ylläpidetään. Mutta sitten itse näihin toimitustapoihin. Eli meidän Digiroad ylläpitosovellus, tuttavallisemmin ominaisuustietojen hallintotyökalu, eli OTH, niin se on meidän ensisijainen työkalu tähän Digiroadin aineiston ylläpitoon ja muokkaamiseen. Se on selaimessa toimiva tämmöinen käyttöliittymä, karttapohjainen, jossa voi ihan lisätä, poistaa, muokata, katkoa linkkejä ja muokata näitä kohteita. Meillä on siellä reilu 30 tietolajia nykyisellään ja kuten sanoin, niin siellä voi tosiaan muokata ja ylläpitää näitä kaikkia tietolajeja. Kuntakäyttäjät pääsee muokkaamaan katuverkolla ja yksityistiellä olevia kohteita ja sitten maanteille eli valtion omistamille kohteille, niin suurin osa meidän tuosta tiedoista tulee sitten tierekisterin kautta ja tulevaisuudessa sitten velhosta. Tietolajit on pistemäisiä ja viivamaisia ja tullaan lisäämään nämä kaikki liikenteenohjauslaitteet, jota tämä lakikin mainitsee, ja niiden uudet ominaisuudet. Niin Digiroadin osahan siellä jo on, mutta sinne tulee sitten uusia ominaisuuksia vaan näihin jo olemassa oleviin laitteisiin. Ja uutena on sitten kanssa tuo kaistan ylläpito, jossa viime viikolla vähän puhuttiinkin jo. Työkalu on erinomainen nimenomaan tämmöisen aineiston ylläpitoon ja ajantasaisena ylläpitämiseen. Eli se on nimenomaan tämmöisen niin kuin yksittäisten kohteiden muokkaamisessa ja toimittamisessa niin oikein erinomainen työkalu. Sovellusta kehitetään koko aika ja sovelluksen kautta voi antaa palautetta niin aineistovirheistä tai ihan sitten itse sovelluksesta, eli voi antaa, jos löydätte bugeja tai tulee kehitysehdotuksia, niin voi tämän sovelluksen kautta suoraan lähettää meille sitten palautetta sieltä, niin käyttäkää ihmeessä näitäkin työkaluja sieltä hyödyksi. Ja ohjeitahan tähän sovelluksen ylläpitoon niin löytyy ja niitä lisäillään tuonne meidän YouTube-kanavalle, jossa on tämmöisiä kompakteja ohjevideoita, että miten tuo ylläpito sovelluksen kautta tapahtuu. Sitten meillä on tämmöinen CSV-taulukkotiedosto toimitustyökalu, eli tämmöinen CSV-mattatoimitus, joka mahdollistaa tämmöisten pistemäisten tietojen tai kohteiden tuonnin Digiroadiin. Ja se nimenomaan mahdollistaa tämmöisen, että voi tuoda aineiston massana ja jatkaa sitten ylläpitoa sen sovelluksen puolelle. Eli jos kunnalta löytyy jo valmiiksi omista rekistereistään esimerkiksi koko liikennemerkkiaineisto kunnan alueelta, niin tämä CSV-massatoimitus on sitten erinomainen työkalu siihen,
Eli tuo sen koko aineiston massana kerralla Digiroadin puolelle ja jatkaa sitten niin sen ajantasaistamista ja ylläpitoa Digiroadin puolella. Liiketonohjauslaitteista, eli nämä uudet liiketonohjauslaitteet niin tuodaan liikennemerkkien ja liikennevalojen osalta ja sitten myös näiden pistemäisten tiemerkintöjen osalta. Eli se on tosiaan tällä hetkellä vain pistemäisille kohteille suunniteltu tuo työkalu. Ohjeistus tähän ja nämä kaikki CSV-pohjat niin tullaan julkaisemaan tuolla meidän nettisivuilla kyllä. Eli meillä on valmiit pohjat, että mitä otsikoita niillekin tietolajeille tarvitaan siellä, niin ne tullaan lisäilemään sitten tuonne meidän nettisivuille kyllä vielä tässä kevään ja kesän aikana. Ja sitten myös tarkemmat speksit, että missä muodossa mikäkin kohde pitää toimittaa sen CSVn mukana. Ja tullaan ohjeistamaan tai tekemään myös ohjeistus, että mistä tuo työkalu löytyy ja miten sitä käytetään. Sitten tähän ollaan jo vähän harjoiteltu tämmöistä viivamaisten kohteiden luontia tähän pistemäisten aineiston avulla. Eli se on tämmöinen toiminnallisuus, jossa pistemäisestä aineistosta voidaan joko tämän CSVn avulla, eli CSVn avulla tuodusta aineistosta tai sitten ihan sovelluksessa ylläpidettävässä aineistosta, niin luodaan automaattisesti tämmöinen oikea viivamainen kohde. Ja tätä ollaan nyt harjoiteltu esimerkiksi vakkirajoitukselle ja ajoneuvokohtaisille rajoituksille, eli luodaan tämmöinen ajoneuvokohtainen rajoitus, jos tuodaan joku ajoneuvokohtainen rajoitus liikennemerkkiaineistoon. Ja tätä tullaan vielä tosiaan laajentamaan ja parantamaan sitten, että miten se toimii. Muista toimitustavoista vielä vähän, eli meillä on tulossa tämmöinen kuntarajapinta loppuvuodesta, tämän vuoden loppupuolella tai sitten ensi vuoden alussa. Eli tarkoituksena on tehdä tämmöinen rajapinta, jossa aineistotoimitus onnistuisi rajapintojen kautta kuntien katurekisterijärjestelmistä. Ja tänne tullaan myös laajentamaan sille, että se kattaa nämä uudet liikenteenohjauslaitteet myöskin. Mutta tämän kuntarajapinnasta ja sen toiminnasta niin tiedotetaan vielä tarkemmin sitten loppuvuoden puolella, kun määrittelytyötä saadaan vietyä eteenpäin, että miten se toimii ja miten aineistoa sitä kautta toimitetaan. Mutta tällä pyritään vähän tosiaan saamaan pois sitä semmoista tupla ylläpitoa, eli että riittäisi, että kunta ylläpitää joko sitten katurekisterijärjestelmässään niin tietoa, josta se valuisi sitten automaattisesti Digiroadiin, ja sitten siinä on vielä jatkokehityksenä, että saadaan se toimimaan myös se putki toisinpäin. Eli jos ylläpitää Digiroadissa, niin se valuu sieltä sitten myös näihin katurekkareihin. Muista formaateista, eli meille voi lähettää edelleen aineistoa muissa formaateissa, esimerkiksi shape-tiedostoina, eli jos on kunnolla aineistoa tämmöisissä muissa järjestelmissä, vaikka Shapena joku tai Excelissä joku liikennemerkkiaineisto, niin voi toimittaa. Mutta näistä olisi hyvä aina sopia etukäteen sitten operaattorin kanssa, että mitä toimitetaan ja missä muodossa se aineisto toimitetaan. Eli yhteisoperaattoriin ennen näiden aineistojen toimitusta niin saadaan sitten yhdessä sovittua parhaat mahdolliset keinot, että miten se aineisto Digiroadin puolelle saadaan tuotua. Mutta siinä tämmöinen pikakatsaus tosiaan meidän noihin työkaluihin, eli ohjeistus on tulossa tosiaan piakkoisen lausuntopalveluun, käykää lukemassa ja kommentoimassa. Vielä kerkiää tosiaan vaikuttamaan, vaikka se sovelluksen puolella tuo kehitystyö on aloitettu, niin kerkeää vielä vaikuttamaan. Heräskö kysymyksiä näistä meidän työkaluista tässä vaiheessa? Hiljaista on, eikä chattiboxiikaan tule kysyttäviä. Eli oli
täysin kattava esitys siis. Hieno homma. Joskus näinkin päin, Matti Pesu täällä äänessä. Myönnän, että huomioni herpaantui hieman. Mainitsitko Mikko tässä muina asioina sen, että ollaan saamassa tämä liikenteenohjauslaitetietojen ohje tässä lausuntopalveluun ihan lähiaikoina? Juu, kyllä mainitsin asiasta. No niin, hyvä. Mutta se ei joutaa mainita kahteenkin kertaan. Jep. Eli on tosiaan tulossa ohjeistus ja käykää sitä ihmeessä kommentoimassa, kun se sinne tulee. Me tiedotetaan kyllä siitä kattavasti eri välineissä, kun se saadaan sinne julkaistua. Siellä ilmeisesti tuo chattiboxissa on kysymys tulossa. Tai sitten ei. Mutta joo, jos se kysyttäviä herää niin kiitoksia koko Digiroll-tiimin puolesta ja hyvää vappua kaikille ja jatkamme näillä tieliikennelain aiheilla sitten tuossa jo kuukauden päästä, se reilu kuukauden päästä astuu voimaan. Niin, kiitoksia kaikille. Sen verran vielä täältä Väyläviraston puolesta Lehenberg ja niin, Matti ja minä olemme jos näihin liikennemerkkeihin ja näihin tähän lain muutoksiin tuomiin asioihin, jollain kunnalla on ajatuksia, miten he on ajatelleet hoitaa asian, niin mielellään kuullaan niistä ratkaisuista ja sitten voidaan vaikka toimittaa tämmöisenä linkkinä ja jakaa sitä tietoa eteenkin päin, että tämmöisiä viestiä ja tämmöistä tietoa mielellään otamme vastaan. Myös operaattorin kautta tätä tietoa voi tietysti toimittaa. Jep, ja tosiaan tässä aiemmin näytettyihin kanaviin niin voi tosiaan jättää jatkossakin kysymyksiä tai jos tulee huolia ja murheita, niin voi lähetellä tuonne. Mutta Jep, kiitoksia koko Digiroll-tiimin puolesta ja hyvät vaput kaikille ja moi moi. Kiitos samoin, hei.